Jep, taas tällä lailla, että iltapalamies nyt lähtee viikonlopuksi kaverin luo tonne Savonlinnaan, että me menen nyt tonne bussiasemalle ajan tän auton, ja sitten Mude on siellä odottamassa, koska se muutenkin kävi asialla ja silleen, niin ajan nyt auton sinne bussiaseman luo ja semmoista, niin mien lähden tosiaan on viikonloppu Savonlinnassa, että eiköhän sieltä varmasti videota tule, että hyvää alkavaa viikonlopun odotusta tosiaan taas YouTuben katsojille, että jatketaan harjoituksia tässä.